Bukapoa Buffalot ovat uuden sukupolven vaunut, jotka ovat luokkansa halutuimmat. Sen ominaisuudet vastaavat luonnon vaativimpiinkin haasteisiin. Edistyksellisen nelivedon ansiosta vaunuissa on ylivertainen pito kaikissa olosuhteissa. Se antaa mielenrauhan, johon vain Bukapo pystyy. Viimeistellyt yksityiskohdat ja tyylikäs muotoilu ovat luksusluokan mukavuutta kaikille aisteillesi. Vakiovarusteina muun muassa lukittavat kääntyvät etupyörät, vaihdettava koppa, taitettava kuomu sekä säädettävä aisa. Voit yhdistellä varusteita, värejä sekä modernia tekniikkaa mieltymystesi mukaan. Vaunuissa on uskomaton suorituskyky unohtamatta lapsen hyvinvointia, sillä Bukapon tärkein vakiovaruste on turvallisuus. Kaikesta muusta päätät sinä itse. Bukapo Buffalo. Sen laadusta nautit kaikilla aisteillasi. Lattepappa.fi